näyttelee nelo sutsi huaka nelle hnellä ja lähtää jos näyttää yhdeli että no hei et sä pieni eikö aina. Hyvää päivää, hyvä herra. Sanomme häiritä teitä pikkuisesti. Emme ota isosti teidän aikaanne, me olemme varsin lipevät veljekset. Suistamme. Minä saanen esitellä meidät. Olen Jim, tässä on veljeni Bill. Me tulemme Salt Lake Citystä Amerikan Yhdysvalloista. Te, hyvä herra, että varmaankaan olet täysin tyytyväinen omaan elämäänne. Jotakin puuttuu. Te elätte ulkoisesti kenties normaalia. Normit täyttävää elämää, mutta sisäisesti tiedätte, että syvässä synnissä ryvette. Kenties ihmissuhteenne ovat hieman kärsineet niin sanottuja kolhuja. Tästä ei enää tarvitse kärsiä. Ei oman tunnon vaivoja. Ilo sanoma on täällä. Valo on tullut pimeyteen. Veljeni, ole ystävällinen. Vilauta hyvälle herrallemme. Tässä se on. Ystävällinen, kuminen naisnäkökulma. Voi herra, jestas, minkälainen se onkaan. Siinä on avarakatseisuutta, kyllä näköjään, aivan tarpeeksi. Jos olette kiinnostuneet, niin me voimme lahjoita hänet teidän käyttöönne yhdeksi iltapäiväksi mukaan. Seuraa omat niveät, karvat ja persereet.